Jännä olla Suomessa. Mulla ei ole mitään erityisen vahvoja tuntemuksia. Tällä hetkellä väsyttää ja silleen pitää saada edellinen video, pitää alkaa editoimaan sitä nyt ja saada se loppuun. Joo, mulla ei ole nyt mitään muuta sanottavaa oikeastaan. Nyt mä vaan menen himaan ja asetun hetkeksi aikaa. Mun laskeutuminen takas oli aika pehmeä, koska mä saavuin sellaiseen aikaan, jolloin Suomi on kukkeimmillaan. Toisaalta paluu oli melko hektinen, koska ennallaan pysyneen työtaakan lisäksi ohjelmassa oli kodin puunausta ja tavaroiden järjestelyä pienen aikaeroväsymyksen uuvuttamana. Mutta oli mukava olla takaisin. Mun karanteeni loppui sopivasti viikonlopuksi ja mä menin ulos istumaan Helsingissä sijaitsevaa Pengerpuistoon, joka on yksi mun vakiopaikoista. Kesä on päällä. Tää on jännä huomioida tämmöisiä pieniä eroavaisuuksia. Täällä on pientä rähinää päällä. Ihmiset piknikillä täällä. Tuolla huoritellaan. Ja pelataan mölkkyä. On ok olla humalassa ja on ok, että ihmiset juhlii ja vapautuu ja kusee puskiin ja niin edespäin. Tää on jotenkin niin, tää on täysin eri dynamiikka näiden kahden kaupungin välillä mun mielestä. Siinä istuessa mä aloin miettiä kaupunkien kokoeroja ja totesin sen olevan aika suhteellinen asia. Kaupungin koo voi mun mielestä jakaa muutamaan luokkaan. On kaupungin tosiasiallinen koko, siis kaupungin läpimitta kilometreissä ja sen väkimäärä. Ja siinä suhteessa Taipeen seutu on huomattavasti pääkaupunkiseutua kookkaampi. Sitten on kantakaupungin koko, jossa suurin osa kulttuuri- ja liiketoiminnasta tapahtuu. Ja sen osalta näiden kaupunkien kokoeroja tasoittuu ja esimerkiksi pyöräileminen kantakaupungin laidalta toiselle kestää suunnilleen saman verran. Mutta viimeistään paikkojen kokoero tasoittuu siinä vaiheessa, kun tarkastellaan yksilön omaa sfääriä. Kaupunkilainen liikkuu eniten kotiinsa, työ- tai opiskelupaikkansa sekä muutamien menopaikkojen välillä. Ja vaikka kaupungeilla olisikin kokoeroa, niin mun mielestä tämä on aina likimain samankokoinen, koska ihmisellä on vaan 24 tuntia vuorokaudessa käytettävissään ja taipumus kiintyy tiettyihin paikkoihin. Helsingissä mä käyn aina harvoin kaupungin eteläisissä osissa, kun taas joku käy vastaavan harvaan pohjoisessa kantakaupungissa. Vois melkein sanoa, että me eletään eri Helsingeissä. Okei, ootko valmis? Joo. Hyvä. Mutta tässä yhden ihmisen sfäärissä kaupunki tuntuu pieneltä kylältä, koska sen jakaa muiden kaltaistensa kanssa. Siispä mäkin aina väistämättä törmää tuttuihin sekä oman Helsinkini että oman Taipeeni paikoissa. Viimeisenä mä lisäisin vielä suluissa listaan tiettyjen skenejen koon. Esimerkiksi Helsingin konemusiikkiskene on monta kertaa eläväisempi kuin Taipeen, joka on kokonsa ja väkimääränsä kannalta Helsinkiä suurempi. Vastaavasti esimerkiksi ruokakulttuurin kannalta Helsinki on periferiaa Taipeen rinnalla. Mut niin, Taipei on mahtava kaupunki ja mä menen takaisin, mutta mä voin hyvin kesäisessä Helsingissä. Tällaiset helposti latteuksilta kuulostavat Suomen matkailutäkyt meidän maan hiljaisuudesta ja puhtaudesta ja muusta kolahtaa tosina tajuntaan, jossa on ollut poissa jonkin aikaa. Sää oli mun palatessa täydellinen. Helteinen, mutta ei hiostava. Pitkä pimeä jakson jälkeen ihmiset silminähden nauttii valon määrästä ja imee sitä itseensä. Ilma on kepeät hengittää ja mä nautin siinä leijailevista tutuista tuoksuista, kuten meidän kahvipaahtimarmeista. Ja myös äänimaisema miellyttää. Taipeen katuporan pörinä on vaihtunut stadin katusporan kolinaan, ja tavallisesti ärsyttävät lokitkin vaikuttaa vanhoilta tutuilta. Ja mä melkeinpä mielelläni tarjoisin niille pari makkaraperunaa ihan vaan jälleen näkemisen riemusta. Tämän kaupungin rauhallisuus tuntuu terapeuttiselta. Ja siitä puhuessa ei voi olla mainitsematta meren merkitystä. Täällä Sompasaunan rannalla nyt ei ole enää sompasaunaa. Ja sitten täällä on hiljasta jälleen. Niin on niin seesteistä ja niin kaunista. Tämä on mulle sellainen paikka, missä kotiseutu rakkaus pääsee jotenkin valloilleen, koska tää tuntuu jotenkin niin
stadilaiselta paikalta. Täällä on niin tunnuksenomaisia juttuja, kuten Korkeasaari tuolla ja noin jäämurteet tuolla. Ja tuolla on Uuspenskin katedraali ja Tuomiokirkko ja Kallion kirkko tuolla päin. Tää on parhaimmillaan paikka, jos voisi olla vaan loputtomia, musta tuntuu. Ja tää ei ole ainoastaan niin näkymä, vaan tää tuntuu niin lempeältä ja hyvältä. Tuollakin on lempeyttä. Kaikki nämä on syitä siihen, minkä takia Helsinki on maailman paras kaupunki. Mun tarkoitus ei suinkaan vähäksi Suomen muita paikkakuntia, mutta suokaa mulle tää hetki kotiseuturakkauteen. Mun palattua mä tein myös yleissuomalaisempia huomioita. Yksi asia, mistä mä nautin aika paljon, on se, että mä pystyn navigoimaan täydellisesti tässä yhteisössä, koska mä puhun sujuvaa suomen kieltä. Mä voin ymmärtää jotain niin kuin mun toisella korvalla kuulemia muukalaisten käymiä keskusteluita, tai mä ymmärrän, mitä näissä kylteissä lukee. Tai mä pystyn ongelmitta keskustelemaan mun maanmiesten kanssa. Ja sit toiseksi niinku mä näytän aika kantasuomalaiselta, mikä tarkoittaa sitä, että mä pystyn helposti sulautumaan tähän valtaväestöön. Ja mulla on sellainen olo, että mä en ole niin itsetietoinen itsestäni, ja mä pystyn olemaan enemmän niin omassa rauhassa, mikä on asia, mitä mä arvostan todella paljon. Sitten on myös sellaisia niin erilaisia käytännöllisiä juttuja, mitä mä oon miettinyt, että tavallaan ymmärtää silleen, miten jossain... Mä oon just lähdössä pois itse asiassa. Mä olin siis siitä sanomassa, että mä tiedän paljon tällaisia käytännön asioita, kuten esimerkiksi miten päästä sulavasti kaupungissa pisteestä A paikkaan B, tai jippoja, kuten että tietyn kellonajan jälkeen kauppojen aletuotteet pomppaa 30–60%. Tai tämän lisäksi mä ymmärrän erilaisia sosiaalisia normeja, kuten miten pitää käyttäytyä uusia ihmisiä tavatessa, tai mihin on ja ei ole soveliaista virtsata viikonloppuina ulkona ollessa ja niin edelleen. Mutta sitten on tiettyjä samankaltaisuuksiakin. Mä vietin just kuvan kaunista juhannusta yhden kaveriporukan kanssa Tuusulassa järven rannalla. Oli uimista, oli aurinkoa, oli saunomista, oli saunakaraokea. Ja oli kaikin puolin kunnallista menoa. Mä en ole ihan varma, miten tässä tapahtuu, koska mä vietin ekaa kertaa juhannusta näiden kanssa. Mutta mun käsittääkseni tää oli jonkinlainen joka juhannuksinen venerauhan julistus, jos kumivene nostetaan salkoon hartaassa tunnelmassa. Ja vaikka se oli tosi suomalaista, niin musta tuntui, että pitkälti porukan olisi voinut päittäin vaihtaa mun taipeelaiseen kaveriporukkaan niin, että tunnelma tuskin olisi merkittävästi muuttunut. Ihmiset ja kaveriporukat on niin samanlaisia. Kiitos kun sai tulla käymään. Tää oli hyvä tervetuliaishomma Taivanin jälkeen. Ekat uimiset ja saunomiset ja hyvä meininki. Hyvä niin. Mä lähdetään valokuviin myöhemmin. Joo, hyvää matkaa ja mä työnnän teidät tästä liikkeelle. Niin. Joo, kiitos. Kiitos Juuso. Moi moi. Oipa kiva juhannus. Oli kyllä. Mutta anteeksi, mä puhun nyt liikaa itsestäni. Siellä Taiwanissa mä mietin, että olisi kiinnostava tehdä video, joka käsittelisi taiwanilaisia Suomessa, koska nythän tavallaan pöydät on kääntynyt ja taiwanilaiset täällä on vähän niin kuin mä siellä. Ja alun perin mun ajatus oli mennä johonkin grillijuhliin tai illaistujaisiin kyselee taiwanilaiset, mitä ne tykkää Suomessa asumisesta. Taiwanilaisia on Suomessa 200 ja ainakin Helsingissä vaikuttaa pitävän yhtä. Mun videolla esiintynyt Viki on yhteisössä puuhanainen ja ikävä kyllä hän ties kertoi, että tällä aikataululla se ei järjestyisi. Nämä klipit on siis jotain satunnaisia viimekesäisiä otoksia. Mutta sitten on olemassa tämmöinen taiwanilaiset Suomessa Facebook-ryhmä, ja mä vaihtoehtoisesti kirjoitin mun kyselyni, jos mä pyysin ihmisiä listaamaan Suomessa elämisen plussia ja miinuksia. Käytännössä nämä kaikki vastaajat arvosti Suomen puhtautta, luontoa, turvallisuutta, hiljaisuutta, kirjastojärjestelmää, juotavaa kraanavettä ja niin edelleen. Myös sauna on saanut arvostusta, ja Suomen ilmaston rankkuus mainittiin musta yllättäen vaan pari kertaa. Sitten
kuva suomalaisista oli myös aika stereotyypinen ja taivanlaiset arvostaa suomalaisten luotettavuutta ja suorapuheisuutta, mutta sitten samalla suomalaiset on aika kovakuorisia ja voi antaa kylmänkin vaikutelman. Sitten jäämurruttuja on suurisydämisiä, mutta yhteyden syntyminen on huomattavan vaikeaa. Sitten Suomessa asumisessa he arvosti tasa-arvoa ja sopivaa työn ja muun elämän suhdetta ja harmitteli ylenpalttista päihteilyä ja sen näkyvyyttä ja vaikeita kieltä, byrokratiaa ja kankeutta ja Suomen sisäänpäin lämpeävyyttä. Ja koska tässä ei ole kyse mistään hyvän mielen journalismista, niin mä tapasin Vikin ja meidän kielitunnin jälkeen mä kysyin, että mitä hän ajattelee Suomessa asumisen haasteista. The challenges, I think I have a job here now and I have friends, but I do think it is hard to actually really integrate. I'm a very outgoing person. I love people. I love making new friends. But after living here for 5 years, I have maybe 3 Finnish friends. And most of my friends are international people. If you don't have like the local friend or local group like Finnish people have, then you lost a little piece from there. At least I personally feel like I'm missing a piece of pie from there. Yeah. Do you feel happy to live here? Yes. But you would be happier if you felt like you belonged. Yeah. Do you feel like so. you belong or not? I think it depends. I mean, I should belong, right? I have a full-time job. I have a family here. I pay tax, so I do belong. But it happens when I am in situation when when the Finnish are when internationals are now outnumbered. So when there is more Finnish people, and if they start to speak Finnish, then I'm definitely left out. And I think the language is very big obstacle for finding jobs here and to navigate the society, the place. Many of the job application requires fluent Finnish, and some of them I don't think it's needed. Fluent Finnish, isn't that just plain unrealistic, impossible, if you come here as a student? I think so too, because I mean it's like most of us are willing to learn Finnish, but to be able to have the Finnish level in working level is really difficult. Viki miettii, että ontuen suomea puhuvan kielitaidot varmasti kehittyisivät töiden tekemisen ohella, mutta että nykykäytännöllä ei saa edes jalkaa oven väliin. Opiskeleminen oli Suomessa ilmasta ulkomaalaisille opiskelijoille vuoteen 2016 saakka. Arvelin, että sen taustalla oli ajatus siitä, että opiskelijat sitten asettuisivat Suomeen ja maksaisivat itsensä takaisin veroja maksamalla. How well do you think that strategy is working? Oh, really shit. It's wasting a lot of money because they couldn't get a job, so they have to leave. Many of my friends left because of this, and they also many of them came when it was free to study. So imagine just the investment just throw to the water. And would they like to stay here? Yeah, I think everybody loved Finland and they would definitely want to stay, and they are struggling to stay. They want to find a job, they want to study here, and only when they become a taxpayer, the investment starts to kind of pay off. But then it doesn't happen. It never gets there. Yeah. Viki kertoi mulle yhdestä tällaisesta taiwanalaisesta opiskelijasta Juliasta, joka lähtemisen sijaan laittoi pystyyn kansalaisaloitteen, jonka tarkoituksena on myllätä koko systeemi ja helpottaa ulkomaalaisten sopeutumista Suomeen. Me palataan kansalaisaloitteeseen pian, mutta sitä ennen tavatkaamme sen alullepanija Julia Xiaopei-Liao ja kuullaan, miten hän koki Suomeen saapumisen ja täällä opiskelun. Hän saapui Suomeen 2017 opiskelemaan Aalto-yliopistossa Creative Sustainability-maisteritutkinnon. Do you remember any of the first impressions from that? Yeah, I arrived in the winter
and I didn't arrive in Helsinki. I transferred in Helsinki and went to Rovaniemi. Well, the first impression is a really cold night and covered with snow. And I was checking into the Airbnb, but the owner was not there. So I was searching for the key in the backyard in the dark and kindly asked the taxi drivers, please wait for me. If I couldn't find the key, you have to take me somewhere else. And the taxi driver was really friendly and nice. And it was a super quiet night. Yeah, so it's like, kind of adventure. Did you find the key? Yeah, I did. Okay. Next day, I was really happy. I was standing and playing on the frozen river, first time in my life. And then it doesn't really show in the pictures, but when you look into the snow, they are kind of have this kind of rainbow colors sparkling under the sun, which was amazing for me. You got the full package then. Yeah, the whole really, thing. Okay. A really authentic Finnish experience. But yeah, why Finland? Why did you decide to arrive to Finland of all the countries? Well, the Finnish education is really, really famous in Taiwan, like a fairy tale level. Everyone knows about the Finnish education. It's the top class. So then I worked in theater for over, I think, 12 years at the time, and I desperately need a change in my life. And also at that time it was free, the tuition was free. So I think, okay, I'm going to apply for it. What were your impressions of the education system when you actually experienced it firsthand? The big difference is definitely, of course, it's more international here. For my program, I think 2/3 are international students. And then the atmosphere in a classroom are very active. The discussion was always everyone was very kind of enthusiastic about it, to throwing your own opinions, everything. And I think one thing was a bit surprising for me is like how free how free like people think it's okay, because in Taiwan you even consider eating in a classroom is kind of disrespectful, and you always behave, you always sit tight. And here I always seeing the student, especially Finns, they were making a finger, how do you say, painted fingernail while they are answering the question, or they are kneading when they are answering the question. It was like, wow, this is not something never going to happen in Taiwan. It's like, was it a good thing or bad thing? It is a very, very good thing, because people keep talking about it's a flat society, so not much of a hierarchy, and I love that part especially. Yeah. So were you quite satisfied with the education system then, or? Yeah, I'm very satisfied with the education system. The separating point is the graduation date. Julia kuvailee, että Aalto-yliopistossa opiskeluilmapiiri oli hänestä loistava. Ilmapiiri oli kansainvälinen, eikä hän kokenut minkäänlaista sorsimista nuorten suomalaisopiskelijoiden taholta. Töitäkin löytyi enemmän kuin tarpeeksi opiskeluiden kautta. Valmistautumisen jälkeen Julia kertoi kuitenkin törmänneensä erilaiseen todellisuuteen. But after the graduation, I have found difficulty to find jobs. But I think the first biggest barrier is the Finnish skill. Julia kertoi samaa mitä Vikikin. Hän pisti merkille, että lähes kaikki työpaikat edellytti suomen osaamista natiivitasolla, joka on epärealistinen vaatimus Suomessa muutaman vuoden asuneelta opiskelijalta. Eräs työpaikkailmoitus oli hänelle viimeinen niitti. One job application got me really frustrated and also angry, because it was a global marketing company searching for an event manager for a really big IT company. And I say I don't speak good Finnish, but I think it's a global company. Using English supposed to be better for to tap into the global campaigns. But they say, yeah, they still need someone to be able to write copyright in Finnish. And I went on the LinkedIn to complain about it. Julia kirjoitti vimmassaan postauksen, jossa hän kritisoi kohtuutonta kielivaatimusta. Postaus alkoi yllättäen kerätä paljonkin huomiota ja resonoi ihmisten keskuudessa.
I just realized I hit a nerve because people who are searching for a job like me, they don't dare to complain about this because they don't want their future employers to see that. And then there was also HR experts and like a Finnish company, like CEOs, they jump into the discussion and saying about this has to change. Tämä huhtikuinen LinkedIn-postaus johti Reform Migri-kansalaisaloitteeseen. Migri tarkoittaa maahanmuuttovirastoa. Maahanmuuttovirasto on maahanmuutto, turvapaikka, pakolaisuus ja kansalaisuusasioissa päätöksenteko-organisaatio ja ylläpitää vastaanottojärjestelmää. Virasto toteuttaa Suomen maahanmuuttopolitiikkaa ja edistää hallittua maahanmuuttoa, hyvää hallintoa sekä ihmis- ja perusoikeuksia. Vaikka Julian Kupin laittoi nurin vaatimus sujuvasta suomen kielen taidosta, on ulkomaalaisilla haasteet muutenkin saada työlupia ja asettua Suomeen. Reform Migri kansalaisaloite vaatii sujuvampaa maahanmuuttojärjestelmää. Reform Migri järjesti paneelikeskustelun, josta mä kuulin lisää ongelmasta. Paneeliin osallistui Julian lisäksi aktiivisesti Reform Migrissä mukana oleva ja Rovia Slashi taustalla oleva Peter Westerbakka, yrittäjien ja opiskelijoiden edustajia sekä maahanmuuttovirastosta 2 edustajaa, mukaan lukien ylijohtaja Jari Kähkönen. Well, first of all, thank you for the invitation for this meeting, and I'm very happy to be here today to have a hopefully fruitful discussion with you. He kävi läpi ongelmakohtia ja pohti niihin ratkaisuja. I go back and say again that I think the booking system is not the thing, but that that limited resources we have. So basically we should look at this, that Migri has unlimited resources, because this is, according to our government, high priority. Keskustelu oli rakentavaa, mutta maistin ilmassa turhautumusta tilannetta kohtaan. Jari, yeah. Julia, I'd like to know in general, do you think the decision makers that are making decisions about the resourcing to Migri understand how incredibly crucial the work you do for Finland's future, understand how it's tied to the growth of our GDP, the employability of people in this country, not just immigrants, but Finns as well, because of the knowledge transfer? I mean, when I look at these things and I'm listening to this discussion, is there sort of a missing holistic viewpoint on how incredibly important it is we don't have a bottleneck at Migri? Tätä keskustelua seuraamalla mä opin, että Suomi on kiipelissä väestörakenteensa takia. Mä nyt yksinkertaistan paljon tällä seuraavalla selostuksella, mutta pääpiirteissään hyvä väestörakenne maalle olisi tämmöinen, jossa on hyvä määrä työtä tekevää kansaa ja tasainen kuolleisuus ja syntyvyys. Tällaisella maalla on hyvä huoltosuhde, mikä tarkoittaa sitä, että töitä tekevän osan tuottama tuotto kattaa ne kulut, mitä menee vanhusten ja lasten hoitamiseen. Suomen tilanne ei kuitenkaan ole tämä. Sotien jälkeen syntynyt iso baby boomer sukupolvi on jäänyt ja jää pois työelämästä, eikä enää samalla tavalla tuota Suomelle. Eliniän odote kasvaa esimerkiksi lääketieteen kehityksen takia ja vanhoja ihmisiä on suhteessa enemmän kuin aiemmin. Samanaikaisesti meillä on hyvin alhainen syntyvyys, eikä uusia työntekijöitä siten tule riittävästi. Ja tämä on huono huoltosuhde, joka tarkoittaa sitä, että meillä on vähemmän tuottavaa kansaa ja enemmän hoivaa tarvitsevia ihmisiä. Se taas voi periaatteessa johtaa esimerkiksi verojen korottamiseen tai leikkauksiin ja sitten vaikuttaa meihin kaikkiin. Yksi keino toimia tätä vastaan on tuoda ulkopuolelta tänne ihmisiä töihin, jotka sitten boostaisi Suomea ja myös lisäisi syntyvyyttä. Ja sen takia hallitus on kirjannut työperäisen maahanmuuton yhdeksi tavoitteistaan. Voisi kuvitella, että Suomeen muuttaisi mielelläänkin ihmisiä, koska mehän ollaan jo 4 vuotta maailman onnellisin kansa ja meillä on maailman huippuluokkaa olevaa terveydenhuoltoa ja koulutusjärjestelmää ja puhdasta luontoa ja niitä juttuja, mitä ne taiwanilaiset aiemmin mainitsi. Mutta jos Suomea tarkastelee ulkomaalaisten vinkkelistä, niin nämä negatiiviset asiat painaa vaakakupissa hyvin paljon ja sieltä paljastuu kovin erilainen Suomi. Ulkomailla asuville ihmisille palvelua tarjoava yritys Internations julkaisi hiljattain tutkimuksensa eri maiden viihtyvyydestä. 59 maan joukosta Suomi on siellä 39. Ja Taiwan oli vertailuna itse asiassa ykkösenä.
Tutkimuksen valossa Suomi näyttäytyy maana, jossa puitteet sinänsä on hyvät, mutta joka on kallis ja johon on kulttuuri- ja kielen takia vaikea sopeutua. Ja tämän tutkimuksen ja mun kuunteleman keskustelun mukaan myös Migrissä eli maahanmuuttovirastossa asioiminen on usein nurinkurisesti sellainen kafkamainen painajainen, vaikka sen nimenomaan pitäisi tukea maahanmuuttoa. Jälleen yksinkertaistaen. Esimerkiksi vanhoista jaksoista tuttu Ansin on oikeastikin kiinnostunut asumaan ja työskentelemään Suomessa. Leikitään, että tässä on Ansin ja hän on tullut Suomeen ja löytää avoimen työpaikan, joka ei edellytä suomen kielen taitoja. Jotta hän voisi aloittaa työt, niin hänen pitäisi ensin mennä Migriin hakemaan oleskelulupa. Migrissä kuitenkin on niin kovat jonot, että luvan vireille saamisessa voi kestää kuukausia. Tapaamisajat on niin haluttuja, että niitä jopa diilataan pimeillä markkinoilla netissä. Lopulta Ansin pääsee tapaamaan virkailijan ja saa hakemuksen menemään. Mutta jos hän on täyttänyt sen puutteellisesti, mikä ei ole tavatonta, prosessi lykkääntyy jälleen. Kun paperit on kunnossa, voi hakemuksen käsittelyssä kestää vielä jotain 3-8 kuukauden väliltä. Ja tämä on ongelmallista työnantajalle, koska hän ei tiedä, milloin Ansin pääsee aloittamaan. Ja tämä on myös kimuranttia Ansinille hänen oman elämänsä suunnittelun kannalta. Jos Ansin selviytyy tästä esterodasta, on hänellä vielä seuraavaksi edessä sopeutuminen kalliiseen Suomeen, jossa ilmasto on puolet vuodesta karu ja jonka ihmiset puhuu outoa kieltä ja vaikuttaa kovakuorisilta. Ansinin kaltaisille yksilöille tai vaikka startup-yrityksille tämä prosessi saa vaativuudessaan Suomen vaikuttaa epähoukuttelevalta tulokohteelta ja se myös usein ajaa ihmisiä maasta pois. Ansikin kertoi mulle, että hän on alkanut jo katsoa Hollannin suuntaan. Ja tämä kaikki tarkoittaa muun muassa sitä, että yrityksillä on vaikeuksia kasvaa, koska ne ei löydä sitä työvoimaa, jota ne tarvitsee. Samanaikaisesti kuitenkin pääkaupunkiseudullakin on 10 000 koulutettua ulkomaalaista, jotka on työttömiä tai alityöllistettyjä. Ei omasta tahdosta, vaan siitä syystä, että ne ei vaan pääse töihin. Toki suomalaisikin työttömiä on, mutta usein se heidän osaaminen ja se osaaminen, mitä tarvitaan, ei vaan kohtaa. Ja tämä kaikki vaikuttaa myös Suomeen saapuviin kansainvälisiin opiskelijoihin. 1/4 ulkomaalaisista opiskelijoista, jotka vastaanottaa paikan suomalaisesta korkeakoulusta, ei ikinä saavu Suomeen. Ja tähän vaikuttaa muun muassa se, että 2 vuodeksi tänne tulevalla opiskelijalla pitäisi olla 13 000 euroa tilillään. Ja tässä on paljon tämmöisiä juttuja. Mutta täytyy kyllä sanoa, että tämä maahanmuuttoviraston ylijohtaja Jari Kähkönen pitää näitä ongelmia vakavana ja että maahanmuuttovirasto ryhtyy ja on ryhtynyt toimiin näiden ratkaisemiseksi. I couldn't agree more with Alexandra with these three points that you positive experience, speedy and streamlined processes, and that's the main goals that I do have here, and also the Migri has. I couldn't agree more about that and of the holistic approach. And I want to underline that our aim is not to stop immigration or people to come to Finland. Customer service in all levels or all cases is very important, and this is one of the topics that I'm underlining to my staff, and we are really trying to improve that, and that at least the experience would be a good here in Migri. Me tiedetään suunnitelmien toteutumisesta tulevaisuudessa. Tällä hetkellä tilanne kuitenkin on haastava. Moi moi. Tapaako Julian täällä Vuosaaren metroaseman liepeillä tai metroasemalla. Me puhutaan vähän siitä, että miten se paneeli meni sen mielestä ja sellaista. Ja tää Vuosaari, jossa siis Julia asuu, on silleen osuva paikka, että täällä on paljon eri kulttuureja läsnä. Ja tavallaan varmaan täällä moni ihminen on kokenut näitä juttuja, mistä minä ja Julia pian puhutaan. Okay, so how did the event go? I think it went well. I think it's really informative, also quite insightful, and I'm very happy to see the commitment from the Migri.
This should be something you tick the box and you move on. If you put this on the table to consider which country you want to move to, I don't think Finland will come on to top 10. And that's the situation you are losing the international talent. Because if they have the skill to go to somewhere else, it means they have the competitive advantage already. Why do they need to endure all the suffering? And I remember that on the Taiwanese in Finland group, there have been some tips and tricks of how to. Yeah. And this is how confusing it is, because you need to get all the tips. You have to try to piece together all the tips to figure out how to fill in the application. Yeah, so one doesn't simply come to Finland. It's a challenge. It is a challenge. It's like you have to crawl through all the challenges to show how much you love Finland, otherwise you're not allowed to get in. So everyone is a loser in this situation. Because for the Migri, you cannot tell the clients what to do, and then you just have to waste a lot of time to explain that to them. And you have to take a longer processing time. You are using more human resources on this. And then for the employees, you don't know when you can start working, and you are kind of eating your own savings. And it also takes a toll on the person's mental health. And then from the employers, you don't get the workforce you needed. The person who can work, who can pay tax, and the company can pay tax for the more work performance either. And what's the point? No one wins in this situation. Okay, I'm getting it. Okay. So all these people now, what should Finland do to attract all this good workforce here, all these taxpayers? I think Finland needs to create, or I should say, redesign the immigration service. Make it fast as possible, and make it easy as possible, as long as it doesn't cause a national security threat. And also, it's more dynamics in the company itself. There are constantly discussion about the discrimination against foreigners. And that's why I've been joking about I want to drag my partner to get married. And he was just saying, yeah, you just want my last name. Yes, that's true, because my English name is Julia, so we put together it sounds like a Finnish name. Maybe I can just fool someone like that. And inclusion and diversity are the keys to future. Why are you still here? Okay. Well, I found a significant partner here. That's the main reason. And then there was a lot of qualities about in Finland I love a lot. And I know every country has its own social problems. But I'm not the one who run away from problems. If I can try to fix it, I will try. And if it also is for the good cause, it's also going to benefit other people, not just for myself. That's why I started this petition, even I haven't done it ever before. Sounds like you have a lot of sisu. Yeah, I think so. I never thought about it before. What are the things you appreciate about Finland? Oh, I love the personal space so much, because that's something we don't have in Taiwan. I think like if you walk in any direction for 10 or 15 minutes, you'll reach your forest or the seaside. That's a luxury. This is definitely a luxury. But I love Finland. This is some place I want to settle down. And just like I said, every place has its problem that we can try to fix it. No niin. Nyt on ilta, on myöhäinen ilta. Mulla väsyttää tosi paljon. Toi video on kohta valmis. Mä haluaisin pitää pienen puheen, koska tää on viimeinen jakso tästä sarjasta. Toivottavasti jaksatte kuunnella. Tää on aika hutero aasinsilta, mutta tämän jakson aihe sai mut miettimään omaa suhdetta tähän paikkaan. Ja mä haluaisin jatkaa siitä niistä matkailufilosofisista ajatuksista, mistä mä puhuin edellisen jakson lopussa, siitä FOMosta ja kyltymättömyyden tunteesta, mitä mä koen usein.
Mä oon tässä elämänvaiheessa päätynyt sellaiseen ajatukseen, että ihminen on ikuisesti tyytymätön. Siis siinä mielessä, missä joku auto, joka valmistuu autotehtaalta ja rullaa siellä tulos, niin se on 100% valmis auto, eikä siitä enää paremmaksi tule. Mutta ihminen ei toimi niin, vaan ihminen vaan aina vaatii itseltään enemmän ja enemmän. Ja siten se on aina tyytymätön siihen vallitsevaan tilanteeseen. Ja mä oon miettinyt, että jos tämä ei tästä kerta paremmaksi muutu, niin minkä takia sitten edes pyrkii tavoittelemaan jonkinlaista onnellisuutta, koska sitä ei edes ole olemassa. Mutta paradoksaalisesti, jos siitä jahdista osaa päästää irti, niin sitten ehkä voikin tavoittaa jonkinlaisen onnellisuuden. Tolleen se ehkä menee jotenkin paperilla, mutta käytännössä on toki eri asia ja vaikeampaa. Mutta mä oon myös miettinyt nyt toista asiaa, miten selviytyä tässä kurimuksessa. Se liittyy nautinnon ja hauskuuden maksimoimiseen. Ja mun pitää nyt kertoa hieman itsestäni. Mä kävin mun ensimmäisellä sooloreippumatkalla Kaakkois-Aasiassa, kun mä olin joku 21-vuotias. Ja se teki mun tosi ison vaikutuksen se matka. Musta tuntuu, että mä oon aika myöhäisherännäinen, mitä tulee monien asioiden tekemiseen. Ja sen 2 kuukauden aikana musta tuntuu, että mä koin enemmän asioita, mitä mä olin kokenut niin kuin parin edeltävän vuoden aikana. Mä palasin sieltä takaisin Suomeen kaikista pimeimpään aikaa ja se oli todella masentavaa. Koska musta tuntui, että mä olin niin kuin muuttunut ihmisenä tosi paljon. Eikä kuitenkaan sit loskanen Suomi ja äidin luona asuminen tarjonnut mulle vastakaikua siihen kaikkeen siihen driveen, mikä mulla oli. Sitten mä ryvin siinä jonkin aikaa, kunnes jotain tapahtui mun aivoissa ja mä pystyin kääntämään sen turhautumuksen voimavaraksi. Mä aloin miettiä silleen, että jos mä nyt en kerta pääse matkalle takaisin sinne just nyt, niin mä yritän jotenkin simuloida sitä matkaa täällä koto-Suomessa. Ja mä aloin tehdä sellaisia asioita, niin kuin, kuten laittaa ruokaa, mitä oli syönyt siellä matkalla, tai alkoi valmistautua seuraavaan matkaan lukemalla tai kirjallisuutta, tai tyyliin hiihti kouluun tai töihin sen sijaan, että olisi mennyt bussilla. Ja mä huomasin, että tämmöiset pienet asiat rikkoi sitä mun rutiinia ja teki vaan mun niin kuin arkipäiväisestä elämästä paljon antoisempaa ja kiinnostavampaa. Ja sitten mä tajusin sen, että matkailu ei suinkaan tarkoita sitä, että matkustaa jonnekin kaukomailla, vaan matkailu on mielentila, jos pitää mielen uteliaana ja avoimena ympäröivää maailmaa kohtaan. Ja sen oivalluksen jälkeen mä aloin keskittyä mun silloisen blogin tekemiseen ja silloisten videoiden tekemiseen, joiden kautta mä pääsin seikkailemaan ja matkustamaan mun koto-Suomessa. Ja sitten se taas johti hiljalleen tähän mun nykyiseen työhön. Ja musta tuntuu, että mä oon todella onnekas, että mä pääsen tällä tapaa toteuttaa itseäni ja tekemään tämmöisiä pieniä matkoja mun videoiden kautta. Ja teidän niin kannustavien ja ystävällisten ja kaikin puolin kivojen kommenttien perusteella vaikuttaa myös siltä, että mä oon ehkä jonkin verran onnistunut myös jakaa niitä mun matkoilta poimimia hedelmiä myös teille. Ja erityisen otettu mä oon aina niistä kommenteista, missä joku sanoi, että sillä on herännyt jollain tapaa uteliaisuus ympäröivää maailmaa kohtaan. Ne merkitsee todella paljon. Ja mä haluaisin kiittää teitä siitä, että olette matkalla mukana. Vaikka tää on tämän sarjan viimeinen jakso, niin se ei todellakaan tarkoita sitä, että matka päättyy. Kiitos teille ja nähdään seuraavalla videolla.